Mä käytän velloa sen takia, että mulle tulee semmoinen tunne, että kun mä vellottelen aamulla, että mun keuhkot on auki ja mä oon valmiina siihen päivään. Ja tietysti myös sen takia sitten, jos on siitepölyaikaa, niin sitten se hengitys on vaikeampaa. Mutta myös talvella ennen kisoja. Et yleensä mä käytän sitä aamuisin, että sit käytän iltaisin, jos on jotain flunssan oireita, niin sitten mä niinku vellottelen useammin päivässä, että sitten kun siinä pystyy niitä lämpöasteita muuttaa, niin sitten mahdollisimman kuumalla vellottelen, että saisin ne virukset tapettua sieltä hengitysteistä. Sitten tulee rutiini ja sitä niinku ehkä kaipaakin sitten, että saa siinä aamulla tehdä sen, mutta sehän on tosi nopea, että mäkin teen niinku kaksi tai kolme kertaa viisi puhallusta, 5-10 puhallusta aamulla, niin se ei vie todellakaan kauaa aikaa. No mä suosittelen velloa sellaisille, joilla on vaikka astma tai jotka on allergisia tai paljon sairastelee, niin voi saada apua siitä. Ja sitten niin kuin äänityöläisille, että sitten niin kuin jos ääni on paineessa, niin sitten se kuitenkin saa sitä kosteutta sinne hengitysteihin, niin se auttaa myös siihen, että ei pelkästään niin kuin huippu-urheilijoille, mutta että se, että on apua varmasti monelle muullekin.